Onko askeltavoite ylihypetetty työkalu? Ihan ensinnäkin on hyvä tiedostaa, mikäli käyttää itselleen tai vaikka valmentaa henkilöä, jolle käyttää askeltavoitetta työkaluna. Että minkälaista henkilöstä on kyse. Jos meillä on todella perfektionistinen ihminen, pyrkii aina täydellisyyteen. Jos tämän kaltaiselle ihmiselle asetetaan todella tarkka tavoite, oli se sitten vaikka tämä jatkuvasti kuultava 10 000 askelta, voi tämä ihminen kokea äärimmäisen suurta epäonnistumista. Jos se askelmäärä jää vaikka 9100, joka ymmärtää, että todellisuudessa 9100 versus 10 000 askelta ei ole mitään merkitystä. Ja mikä on kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin perusta? Me koetaan onnistuvamme. Jos me koetaan onnistuvamme, me ollaan kestävällä pohjalla. Askelmääriä voi käyttää kuitenkin muunkinlaisina työkaluina kuin pelkästään semmoiseen aktiivisuuden tietoiseen lisäämiseen. Esimerkiksi valmentajan roolissa askelmääriä pystyy käyttämään tosi hyvänä työkaluna alkukartoituksessa. Eli niiden avulla me saadaan hyvää osviittaa siitä, mikä henkilön aktiivisuustaso on. Jos me kysytään henkilön omaa subjektiivista kokemusta, että mikä on hänen aktiivisuustaso, ja hän vastaa liikun ihan kohtuu paljon. Se voi olla mitään vaan väliltä 2000 15 000. Mutta sitten pyydetään, että hei, nappappa ylös askelmäärät seuraavalta 4 päivältä. Saadaan jo aika hyvä kuva, kuinka paljon sitä aktiivisuutta tulee. Silloin myös tiedostetaan, että meillä on tosi passiivinen elämä. Me tehdään vaikka päätetyötä, niin on ehkä ihan hyvä tietoisesti lisätä niitä askelia. Sitten jos meillä on joku fyysinen työ, siivoojia, päiväkodinhoitajia, asennustöitä tekeviä, rakennusalan työt, mitä vaan, missä me käytetään kehoa muutenkin paljon. Ei niitä tarvitse tietoisesti lähteä lisäämään. Kiteytettynä askeleiden kerääminen voi olla toisinaan paikallaan, mutta itse esimerkiksi en tietoisesti kerää askelia muuta kuin silloin, kun mulla on niin sanottu lepopäivä.